No mutta oikein hyvää päivää just sulle ja tervetuloa uuden uutisvideon pariin. Tänään sitten puhutaan muun muassa isästä, joka oli aika ilkeä, tosi ilkeä itse asiassa, sekä myöskin miehestä, joka joutui valaan suuhun, mutta kuitenkin selvisi, miten ihmeessä, kuulette kohta lisää. Sekä totta kai puhutaan monestakin, muistat, jos olet vielä uusi täällä kanavalla, tilaa ihmeessä kanava tuossa taalta, niin et koskaan missä uusimpia uutisia, ja pist tykkäys, jos dikkaat näistä. Jos mä näytän pikkusen itkeneeltä, se johtuu siitä, että mä aina itken ennen videon kuvaamista, niin kuin ei mut siis oikeesti, mä heräsin just, tuossa on toi kuvausvalo takana, niin pikkusen kirkas valo täällä. Niin silmät pikkus ehkä, no ei nyt kyynelehdy, mutta siis silleen kuitenkin vähän vetiset. Mutta joo, kuitenkin. Vitsit, miksi mun piti sanoa tosta? Nyt on vielä tuplasti pahempi juttu. Mutta hei, nyt sitten vihdoinkin asiaan, elikkä kyseessä on 12-vuotiaan pojan sekä isän sananvaihto ja paljon muutakin. Eli mitä tapahtui, niin tämä isä, joka on eronnut tämän pojan äidistänsä, ja tämä poika asuu tämän äitinsä luona nytten, kuitenkin eräs kaunis päivä tuli tämän äidin talon luokse, kysyi tätä poikaa, että niinku, hei, tuuppas auto, että mennään me katsomaan, pitää vähän hauskaa niinku isä-poika-juttuja. Jees, kuulostaako hyvältä? No niin, munkin mielestä ihan, mutta kuitenkin valitettavasti kyse oli ihan jostain muista kuin Mekatsonesta, eli mitä tää teki, niin tää sitten ajokin tää isä oman kotinsa luokse ja lukitsi tämän pojan autoon, meni itse takapenkille myöskin ja sitten vähän kuritti tätä poikaa, niin kuin ihan pahoinpiteli suoraan. Sitten menti myöskin tämän isän kodin sisälle, hän heitteli sieltä tätä poikaa myöskin menemään päin seiniä sun muuta, niin kuin kaikkee tosi mukavaa perusisäjuttuja, elikkä siis pahoinpiteli ihan huolella tämän pojan ja sen lisäksi vieläpä hän uhkaili, että jos tämä poika kertoo tästä keissistä äitillensä, niin sitten tämä isä pahoinpiteli tämän pojan niin pahasti hänen polvensa, että hän ei pysty enää koskaan pelaamaan jääkiekkoa. Tämä poika siis oli kova jääkiekkoharrastaja, niin kuin intohimoinen jääkiekon pelaaja. Ja vielä ei siinäkään kaikki, vaan sen lisäksi vieläpä tämä niin kuin isä jopa uhkasi tämän perheen henkeä. Tosi sairaata juttuja siis. No totta kai tämä poika lopulta kertoi äitillensä. Eka ei halunnut kertoa näiden uhkauksien takia, mutta kuitenkin lopulta äiti sai niin kuin infon ulos tästä pojasta. Asia vietiin oikeuteen. Ja oikeudessa sitten tämä isä todettiin syylliseksi, mutta tämä isä oli silleen, että ei, että niin kuin mä en tehnyt mitään. Valitti tästä jutusta ja väitti, että tämä poika ja äiti on yhdessä keksinyt tämän koko storin. Niin kuin, miksi ne olisi keksinyt tollasta? Niin kuin, okei, okay. No mutta joka tapauksessa asia sitten veitiin hovioikeuteen myöhemmin ja nyt sitten lähiaikoina käytiin läpi niin kuin lisätä tätä juttua ja siellä sitä isä todettiin edelleenkin niin kuin syylliseksi ja mikä oli sitten tuomio? Mitä veikkaatte? Kuitenkin aika pahoja syytöksiä siis mun mielestä ainakin, että niin uhkasi henkeä. On pahoinpidellyt useamman kerran tämän pojan sun muita kivoja juttuja. Et muun muassa kerran tämä isä heitti sängyn tätä poikaa päin. Ja tämä oli siis eri keissi, kun tämä tapahtui niin kuin aikaisemmin kuin tämä vähän vakavempi tapaus vieläpä. No kuitenkin tuomio tälle isälle oli 4 kuukautta ehdollista vankeutta ja reilu 1 000 korvauksia pojalle. Jos niin kuin oikeus väittää, tai niin kuin oikeasti on totta, että niin kuin tämä mies on syyllinen, niin siinä tapauksessa onkin mun mielestä ihan liian pieni tuomio, siis come on. Hän uhkailee hengellä, jopa näytti asetta tälle pojalle, että niin kuin katoppas poika tätä, että niin kuin oppas nyt kunnolla. Pahoinpiteli pojan useamman kerran ja tälleen, ja siitä tuomioksi ehdollista vankeutta 4 kuukautta. Niin kuin mikä on sun empeä tähän liittyen? Mun mielestä ainakin näissä tapauksissa Suomessa, tai ainakin tässä tapauksessa, on liian pieni tuomio. Tämän isän uhkaukset on ihan hulluja. Siis niin kuin tää on ihan sekaisin päästään tää isä. Jos siis on syyllinen, niin kuin oikeus totesi näin, niin 4 kuukautta ehdollista. Ja joku 1 000 kuluja, hassu 1 000 sinne tänne. Niin kuin mun mielestä ihan naurettavan pieni tuomio yksinkertaisesti, että välillä kyllä kaipaisi niin kuin oikeasti isompia tuomioita näistä tapauksista. Niin kuin toi isä on niin kuin edelleen vapaalla jalalla ja niin kuin vähän ehdollista vankeutta ja sai niin kuin lähestymiskiellon tätä perhettä kohtaan myöskin totta kai, mutta siis silti tosi minimaalinen tuomio kaiken kaikkiaan. No mutta ei se siitä kuitenkin. Nyt puhutaan pikkusen kevyemmästä jutusta, eli WhatsAppin varoituksista nimittäin. WhatsApp on bänninyt paljon käyttäjiä sen takia, että moni on ladannut tällaisen WhatsAppin tavallaan lisäosan tai parannellun WhatsAppin, eli esimerkiksi tämmönen kuin GB WhatsApp tai WhatsApp Plus. Näitä on moni ladannut, käyttänyt niinku WhatsAppin sijasta, ja joo, nää todennäköisesti ei ole mitään scammisoftia kuitenkaan, mutta siitä huolimatta, koska WhatsApp ei voi olla niinku varma näiden tietoturvasta, koska WhatsApp ei näitä omista eikä niinku oikeuksia näihin tai mitään tällaista, niin sen takia
jos sulla on tämmönen softa, niin WhatsApp voi bänniä sut WhatsAppista, että niinku suositus teillekin. Jos käytätte WhatsAppia, niin kuin moni varmasti käyttääkin, ladatkaa vain ja ainoastaan ja käyttäkää vain ainoastaan sitä niin kuin aitoa WhatsAppin softa, mikä saa just jotain niin kuin kaikista appistoreista niin kuin hyvin simppelisti. Et älkää ladatko mitään niin kuin ylimääräistä WhatsAppin lisäohjelmaa. Et jotkut on suoraan niin kuin jotain viruksia, mutta jotkut taas niin kuin toimii hyvin. Ne on ehkä parempia kuin normi WhatsApp niin kuin jossain jutuissa, mutta siitä huolimatta kuitenkin en suosittele lataa mitään ylimääräistä WhatsAppin softaa. Että muistakaa tämä, että jos teillä on tämmöinen joku muu WhatsAppin versio käytössä, niin kannattaa ehkä poistaa sellainen niin normi WhatsApp-tilalle ihan vaan varmuuden vuoksikin. Ja hei, sitten puhutaan tästä miehestä, joka tosissaan päättyi valaan suuhun. Miksi mä nauran enemmänkin, niin sen takia, että tää ei ollut mikään niin, tai oli tää tavallaan niin vakava keisi, ja mä niin vähätellä sitä, mutta kuitenkin tää mies selvisi, joten kaikki hyvin siinä mielessä. Eli mistä on kyse, niin Etelä-Afrikassa reilu 50-vuotias Rainer Schimpf oli kuvaamassa sardineja. Ja yhtäkkiä sitten tämmöinen, mikäs olikaan, tropiikin valas ilmestyi tuolta niinku meren pohjasta, nappasi sardineja suuhun, koska se syö niitä totta kai. Samalla sitten myöskin tämä Rainer päätyi tämän tropiikin valaan suuhun, että silloin valtava suu suuammollaan, niin sinne mahtuu myöskin ihminen. Et ainakin osittain tämä niinku joutui tämän valaan suuhun, mutta sitten kuitenkin tämä valas tajus heti, että niinku hetkonen, nyt tuli vähän väärää safkaa, että tai kuitenkaan ihmisiä syö normaalisti, että tietenkään ei mikään valas syö normisti ihmisiä niin kuin silleen tarkoituksella periaatteessa, että niin kuin, ei valat mieti, että tänään mä haluan ihmistä, niin kuin, ei, ne syö enemmänkin kaloja sun muita äyriäisiä, mitä kaikkea ne syökään, mutta siis kuitenkin ihminen ei ole valaiden ruoka listalla yleisesti. No kun tämä valas tajus tämän, niin hän sitten avasi suutansa pikkusen silleen tarpeeksi, että Rainer pääs pois sieltä valan suusta. Et aika älykäs valaski silleen, että niinku nappaa kaiken, mitä niinku vaan pystyy eka suuhun, mutta sit tajuu aika hetkonen, nyt tuli vähän väärää ruokaa, niin avaa suunnet niinku Rainer, tuuppa pois sieltä suusta. Ja Rainer sit niinku teki työtä käskettyään, kiipes pois sieltä. Hänen vaimonsa oli myös katsomassa tässä niinku vieressä tätä tapahtumaa. Niin varmasti se niinku aika paljon pelästyi, kun yhtäkkiä valas tulee ja nappaa hänen miehensä suuhun. Niinku miettikää mikä tilanne. Jotenkin vähän koominenkin sen takia, että kuitenkin selvisi plus. Jopa tämän kamera selvisi tästä, että niinku valan suussa, mutta mitään luita ei mennyt poikki, Rainer on kunnossa ja jopa kamera selvisi, että valalle myöskin pisteitä niin kuin tästä, että hän tajusi heti, että niin kuin, nyt tuli pikkuinen virhe, että meni ihminen suuhun ja päästi tämän niin kuin vapaaksi, että valalle ei maistunut ihminen ja se on niin kuin Rainerin onni kyllä tässä tapauksessa todellakin, että jos taisi joku hai ollut, niin olisi ollut kyllä niin kuin Rainer mennyttä valitettavasti, mutta valas oli fiksu kaveri tässäkin tapauksessa ja hoiti homman kotiin. Ja päivän vikauutinen tulee Japanista ja tämä olkoon varoittava esimerkki kaikille, nimittäin eräs nuori teini, miespuolinen henkilö, nukahti kuulokkeet korvissa. Nappi kuulokkeet korvissa, meni nukkumaan, niin kuin, en tiedä oliko vahinko vai tahallinen nukahtaminen, mutta kuitenkin kuuntelin siis musiikkia kovalla ja niin yön aikana sitten, mitä veikkaat, mitä tapahtui, no tämä mies kuuroutui sitten, että niin älkää pitääkö liian kauaa putkeen kuulokkeita korvissa, älkää varsinkaan nappikuulokkeita, ne on vielä huonommat niin kuulon kannalta kuin mitä tällaiset kuulokkeet, mutta ylipäätänsä kuulokkeet niin kuin liian kauan korvissa, se ei ole mitenkään niin kuin hyvä idis. Että älkää ainakaan nukkuko mielellään kuulokkeet korvissa, että tässäkin tapauksessa niin kaveri kuuroutui, mutta onneksi kuitenkin tämä niin joutui sairaalaan totta kai tämän takia, meni niin kuin tsekkaamaan itsensä, että niin kuin, en mä kuule enää aamulla, niin on varmaan aikamoinen järkytys tämä. Niin kuitenkin 5 päivän kuluttua hänen kuulonsa pikkuhiljaa palautui, mutta siltikin, onko vörttiä, nuka kuulokkeet päässä ja kurrota sen takia 5 päiväksi? Mun mielestä ei ole ainakaan vörttiä. Toki jos haluat kuuroutua, niin sit älä kokeile tätä temppua ja näin poispäin, että niinku muistakaa tää, älkää pitääkö liian kauaa samaan aikaan tai yhtäjaksoisesti kuulokkeita päässä mielellään, älkääkä varsinkaan mielellään nukkukone päässä. Toki jos kuuntelee ihan rauhasta musiikkia sille hiljaisella, kun nukkuu samaan aikaan, se on ehkä jotenkuten fine, mutta joku tosi kovaääninen musiikki nukkuessa, se ei ole niinkään fine. Toki kuka muutenkaan pystyy nukkumaan siinä musiikissa, en mä tiedä, ehkä joku kuitenkin, jos hyvät unelahjat. Mut hei, tässä olikin päivän uutiset tällä kertaa, puhuttiin vähän kuulokkeista, WhatsAppista, vuoden surkeimmasta isästä kenties, sekä sitten myöskin tästä miehestä, joka joutui valaan suuhun, mutta valas olikin fiksu kaveri. Mutta stop, nimittäin totta kai loppuun tietovisa kysymys, ja kysymys liittyy WhatsAppiin, elikkä mikä on WhatsAppin ikäraja EU-alueella?
Se on eri kuin EUn ulkopuolella, ja musta tuntuu, että moni ei tätä tiedä, mutta kuitenkin vaihtoehto A, 13 vuotta, vaihtoehto B, 14 vuotta, vaihtoehto C, 15 vuotta, vai vaihtoehto D, 16 vuotta. Eli WhatsAppin ikäraja EU-alueella 13, 14, 15 vai 16, A, B, C vai D. Aikaa vielä 5 sekkaa, eli 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja oikea vastaus tässä tapauksessa on vaihtoehto D, eli kyllä vain. WhatsAppin ikäraja EU-alueella, eli myöskin Suomessa, on 16 vuotta. Muualla se on 13, mutta EU-alueella vissiin 16, ainakin Wikipedian mukaan, että niinku, tää oli mulle uutta infoa ja ehkä sullekin myöskin, että varmaan teistäkin moni käyttää WhatsAppia sillä tavallaan laittomasti, että niinku ei ikä riitä siihen. Ja kyllä mäkin käytin aikoina, kyllä mulla oli WhatsApp ennen kuin mä täytin 16, muistaakseni ainakin. Oli se Sale, siitä on kyllä aikaa, joo oli kyllä silloinkin, että periaatteessa se on kiellettyä, mutta en mä tiedä, onko tää liian iso rikos kuitenkaan, että mut kuitenkin, niin kun, jos on niin kun, mennä lain puolesta tällä niin WhatsAppin sääntöjen, ei tää nyt laitonta, mutta WhatsAppin sääntöjen vastaista ainakin, niin 16 vuotta on WhatsAppin ikäraja EU-alueella. Mielenkiintoista. No mut hei, jos sä pidit tästä videosta, droppa ihmeessä tämän videon tykkäys, tilaa kanava tosta alta, jos oot vielä uusi täällä, se olisi kuitenkin ensi videoon. Se on moro! Man, it's funny how this happened though. Thought I'd be a lawyer, now I'm stacking off a rapping show. Yes, it's in my blood to pack a venue bag and ravage hoes. So when you see my name, just know I ain't some fucking average.